Miku, mitäs sun säädöt? Mitkä säädöt? Elämä. Mä kyllä porukoiden kanssa, ei sen kummempaa. Hei, heitä sun numero. Mennään dokaan huomioon. Älä nyt kelaa liikaa. Mulla on semmonen idea, että mä pitäisin tuhvia, et hän on halunnut mitään lukiolaista. Miku! Joo, toi pihna on ihan pommin jäljiltä ja sit siinä on joku outo pakettiauto siinä pihassa. Miku, hei. Mikä sai sut pistää meidän kämpän uusiksi? Olohuoneen lattia oli ihan paska. Sä edes tulitte himaan.